nidan perovan nindan nindak nättemang situvili säähenna gihi jivite vindinna kal ävit hidapan paaduve mang musama tänaka bääenna kalakanni säähenna hitan hidapu mimmat langai pääkenna hude kurekkat näti unge munge ma päti hinga käve nästa umbata bääenna umbata päävenna Mehmä kiuot tumpata kautta bangmang Ridenä tängolla vedänä niin vennä jantang Hoja katta dea kapi kalava kiuot Helpota arvagena Hamara malkadana häti balana Najana salmalla palala pennana Ko kapuge ranvala ke maalini ke adda pintura He bittera kädillä hädunua unvätillä adda lingvala Tavsak päällä näti heenä tuopu umpia otuna mata singhala